Hei, täällä ollaan taas. Tervetuloa Lisäarvon tuottajat podcastin toiselle kaudelle. Mä oon Ella ja tässä podcastissa mä käsittelen kiinnostavia työelämäteemoja mahtavien vieraiden kanssa. Aloitetaan tää toinen kausi tällaisella vähän rennommalla teemalla ja sukelletaan työpukeutumisen kirjavaan maailmaan. Onko pukeutuminen statuskysymys ja millaisella pukeutumisella voittaa toimiston tyyliniekan tittelin? Kaikkia tavallaan semmoisia tilanteita, myyntitilanteita vaikka jossa kaupataan firman tuotteita. Ei se tarkoita, että se tarvitsee olla puku päällä. Jos myydään IT-tuotteita, niin se voi hyvin olla, että siinä on just se huppari, se juju, joka kertoo sille vastapuolelle, että me tiedetään, missä me mennään ja meidän yrityksessä ollaan ajan tasalla ja vähän niin kuin edelläkin. Sehän on se, että mikä se viesti sillä vaatteella halutaan olevan ja sen mukaan sitten pukeudutaan. Kauden ensimmäisenä vieraana meillä on muotimaailman konkari, LUT-yliopiston työelämäprofessori ja nykyisin myös muun muassa podcastajana tunnettu Sami Sykkö, joka auttaa meitä hahmottamaan bisnesmaailman esteettisiä ulottuvuuksia. Tervetuloa studioon. No kiitos paljon, olipas tämä hienosti määritelty. Bisnesmaailman esteettisiä ulottuvuuksia. Mä en ole kuule Ella koskaan kuullut tällaista, mutta kiva tulla määrittelemään bisnesmaailman esteettiset ulottuvuudet. No niin, odotan innolla, mitä tästä nyt sitten seuraa. Ja jos me lähdetään miettimään nyt erityisesti tätä pukeutumista esteettisenä ulottuvuutena, niin mietitään vähän historiaa, niin miten sä näet, että tämä työelämäpukeutuminen on tässä niin kuin viime vuosien aikana muuttunut? No ihan valtavasti, että työpukeutuminen on ollut niin kuin historian kuluessa, sitä on ollut niin monenlaista, mutta sitä on aina ehkä leimannut niin kuin se tietynlainen jäykkyys. Ja nyt sitten se on muuttunut niin kuin radikaalisti tietenkin niin kuin rennompaan suuntaan, mutta mä muistan, koska mä oon niin paljon vanhempi kuin sinä, sä et ole syntynyt silloin, kun tuli tämmöinen oikein suosittu amerikkalainen elokuva vuonna 1988, sen nimi oli Working Girl ja se kertoo tällaisesta sihteeriköstä, joka eteni sitten sattumien kautta niin uransa huipulle New Yorkissa ja tätä roolia näytteli Melanie Griffith ja mä muistan siis siitä elokuvasta kaikenlaista, mutta ihan erityisesti sen, kuinka Melanie Griffith meni aina niin kuin pitkin Manhattanin katuja töihin ja juuri ennen kuin hän astui tähän toimistorakennukseen tämmöiseen pilvenpiirtäjään, niin hän vaihtoi kenkänsä. Eli hänellä oli, tai ehkä hän vaihtoi ne siinä hississä, mutta hänellä oli siis kassissa niin kuin nämä tämmöiset hienot nahkakengät, korkkarit, mutta muuten hän kulki ne matkansa niin kuin lenkkarit jalassa. Ja tämä oli jotain, mitä me Suomessa ei oltu edes nähty. Eihän kukaan Suomessa kulkenut lenkkarit jalassa töihin, se oli ennen kuulumatonta. Tänä päivänä niin kuin kuka kulkee nämä nahkakengät jalassa, että kaikilla melkein on niin kuin tennarit tai lenkkarit ja niitä on kehitetty sitten matkan varrella erilaisia. Mutta se mukavuus, johon niin kuin newyorkilaiset naiset niin kuin tarttui jo silloin 80-luvun lopussa, niin siitä kesti pitkän aikaa ennen kuin tämä niin kuin muoti tuli Suomeen. Ja mä muistan esimerkiksi, että mä olin Helsingin Sanomien toimittaja ja mä raportoin siitäkin, kun Chanel teki ensimmäiset tämmöiset niin kuin lenkkarit mallistonsa. Että se oli niin mullistavaa ja uraa uurtavaa, että niin kuin muotitalo teki lenkkarit, mutta sen jälkeen niitä on ollut siis joka ikisellä muotitalolla. Mutta sitten toinen, ja nyt sä olit jo syntynyt vuonna 2016, kun mä sain kutsun Sveitsiin tämmöiseen niin kuin Rimowa matkalaukkujen tämmöiseen tilaisuuteen. Siellä järjestettiin siis valtavat juhlat ja oli tämmöinen niin kuin mediatilaisuus ja sen illan päätteeksi, siinä oli ollut lentokonenäytöksiä ja oli ollut siis 20-luvun niin kuin tämmöisiä niin kuin Charleston esiintyjiä ja kengän kiillottajia ja meitä oli kuljetettu niin kuin historiallisilla busseilla paikasta toiseen. Mutta illan, niin kuin ennen illallista niin oli paneelikeskustelu ja siinä paneelikeskustelussa oli ehkä sanotaan 6 tai 7 miestä ja sitten nainen haastattelemassa, moderoimassa sitä paneelia. Ja mä kiinnitin huomioon yhtäkkiä, että kaikilla näillä miehillä oli kyllä päällään puvut, mutta yhdelläkään ei ollut solmiota. Ja se oli tavallaan se käänteentekevä hetki, että mä ekan kerran katsoin, että jaha, että nyt ei enää solmiot ole edes bisnesmiesten kaulassa. Että tavallaan, että solmiohan on niin kuin tyylikäs asuste, mutta on se vähän kuristava monella tapaa. Ja siinä vaiheessa oli jäänyt sitten solmiot pois. Nyt kun mä oon puhunut vaikka suomalaisen Turon ihmisten kanssa – niin sieltä kerrottiin, että itse asiassa, kun tässä välissä on ollut niin kuin rusetit muotia, niin nyt solmiot tekee paluuta. Eli tälleen se maailma muuttuu, että sitten niin kuin tämmöisiin varsinkin juhlavampiin tilaisuuksiin, niin noi solmiot on tulossa takaisin. Mutta että jos niin kuin summaa, että mitä kaikkea tässä on tapahtunut viimeisten vuosikymmenten ja vuosien aikana, niin tiukat tämmöiset puvut on jäänyt siis niin kuin historiaan, varsinkin naisilla. Korkokengät on vähentyneet, moni on siirtynyt mukavampiin laadukkaisiin kenkiin.
paitapuserot, ne ei ole enää ehkä yhtä tiukat. Tilalle on tullut rennompia, pehmeämpiä materiaaleja, mukavampia leikkauksia. Perinteiset kynähameet ovat hieman kadonneet. Ennen niitä suosittiin paljonkin, varsinkin osana tämmöistä pukukokonaisuutta. Ja ylipäätään niin kuin se itseilmaisun määrä, niin se on niin kuin kasvanut ja se sallitaan paljon enemmän. Että jos mä ajattelen vaikka sitä, kun mä oon aloittanut mun urani Helsingin Sanomissa 90-luvun loppupuolella, niin toimittajat oli jo silloin erittäin rennosti pukeutuneita. Siinä määrin rennosti, että olisi monta kertaa toivonut, että kun löpsöttelivät siellä näillä varvastossuillaan tai mitä nyt kukakin oli jalkaansa löytänyt, niin aina joskus miettii, että voisi se vähän muodollisempaakin niin kuin olla tämä pukeutuminen. Mutta se tavallaan se ilmiö on niin kuin levinnyt tosi monille työpaikoille. Ja sitten tietysti se semmoinen niin kuin vastuullisuus ja kestävyys, että vaikka ei kaikki tee vielä niitä valintoja, mutta kyllä sitä mietitään. Ja jos mä ajattelen vaikka mun opiskeluaikoja, jolloin mä menin ostamaan ensimmäistä kertaa niin kuin kirpputoreilta ja kierrätysliikkeistä vaatteita, niin se ei ollut vielä tavallista. Nyt se on ihan tavallista ja se on tosi sallittua myös bisnesmaailmassa, että kierrätetään niin kuin näiden erilaisten kansainvälisten alustojen kautta vaikka luksusmerkkien vaatteita ja kukaan ei tavallaan ajattele, että niin kuin se kierrätetty vaate olisi jollain tavalla vähempiarvoinen, vaan päinvastoin se arvomaailma on muuttunut niin päin, että se kierrätetty vaate on arvokkaampi, koska se taas sitten omalla tavallaan auttaa sitten maapalloa ja ympäristöä. Mutta sitten on tullut siis, sukista on luovuttu kesäaikaa. Ennen totta kai oli sukkahousut naisilla kesälläkin, nyt ei välttämättä. Sitten on kehitetty tämmöisiä uusia materiaaleja, jotka ei mene sitten samalla tavalla helposti ryppyyn. On konepestäviä pukuja, mä oon ainakin jossain messuilla nähnyt. Mutta se ehkä ei ole muuttunut, että edelleenkään bisnesmaailmassa ei suosita geometrisia kuvioita. Tai geometrisia ehkä enemmänkin, mutta tämmöisiä printtikuoseja ei niin paljon. Että aika harvoin nähdään kukkia ja kikkaroita bisnesvaatteissa. Jotkut asiat sitten pysyy ja pitää pintaansa. Olkatoppauksia hirveän paljon vähemmän. Että vielä mun työuran alussa niin miesten puvuissa ja naistenkin puvuissa oli olkatoppaukset, jotka teki niistä vaatteista aika ikäviä pitää päällä ja näin, että nyt ne on rennompia. Materiaalien käyttö on hirveän paljon monipuolistunut, että on vaikea kuvitella tänä päivänä semmoista aikaa, kun ne oli hiostavia ja ikäviä. Nyt on siis puuvilla ja villan sijaan käytetään paljon tämmöisiä kevyitä ja hengittäviä materiaaleja ja sitten sekoitteita ja teknisiäkin kankaita. Että mä sanoisin näin, että työn ja vapaa-ajan raja on tosi paljon hämärtynyt, mitä tulee pukeutumiseen. Ja monet yritykset sallii rennompia asuja myös toimistossa. Vastaisiko tämä nyt sinun kysymykseesi? No tämä oli ihana kattava vastaus ja itsellekin uutta tietoa sieltä ajoilta, jolloin en itse ole ollut työelämässä tai ylipäätään ehkä olemassa. Miten kun sä sanoit ton, että se työ- ja vapaa-ajan välinen raja on pienentynyt, niin näetkö sä, että tämä etätyön lisääntyminen pandemian myötä olisi vaikuttanut nyt ihan viime vuosina siihen vielä? Kyllä ja se kehitys on alkanut jo paljon aikaisemmin ja mä muistan ennen pandemiaa, että mä olin tuolla Firenzessä Pitti Uomo-messuilla, jotka on maailman suurimmat, tietääkseni maailman suurimmat, mutta ainakin Euroopan suurimmat miesten muotimessut ja pukeutumisen messut ja siellä yritykset myy toisilleen, eli vaatevalmistajat tapaa sitten liikkeiden edustajia ja näin ja sitä kauppaa käydään. Ja mä olin kuuntelemassa siellä sitten semmoista luentoa ja tulevaisuuden pukeutumisesta ja siellä korostui just tämä teema, tämä mukavuuden teema, että ei ole paluuta enää että me ei mennä kohti jäykempää pukeutumista, vaan me mennään koko ajan kohti mukavampaa pukeutumista. Ja muistan silloin miettäneen, että miten se voi enää mukavammaksi tästä muuttua, että meillä on jo tosi rento tyyli, ainakin Suomessa, niin miten me voidaan enää rentouttaa tätä. Että sitten samaan aikaan toki, jos mä ajattelen vaikka italialaisia bisnesmiehiä ja poliitikkoja, niin ihan 40 asteen lämpötilassa kesällä Roomassa niin tuli vastaan niillä alueilla, missä näitä vaikka huippupoliitikkoja liikkuu, niin kyllä ne oli edelleen puvut päällä ja solmiot kaulassa. Tämä on ehkä enemmän tämmöinen pohjois-eurooppalainen ilmiö sitten tämä tosi rento pukeutuminen. Samaten jos olen liikkunut vaikka Lontoossa niillä alueilla, missä on paljon juristeja, niin kyllä edelleen he näissä laadukkaissa puvuissa liikkuu. Mutta täytyy sanoa, että ne Savile Rown nämä räätälit, niin ne on niin taidokkaita,
että ne puvut on tehty niin, että ne ei ole epämukavia päällä. Nehän vetää nämä tyypit niillä aamusta iltaa ja matkustavat maaseutukartanoille niin kuin junassakin 6 tuntia sitten sinne Pohjois-Englantiin puvut päällä, koska ne on niin kivoja päällä. Että tavallaan sillä rahalla sit saa myös mukavuutta ja laatua. Miten huomaatko, että onko tuossa sellaista niinku sukupolvien välistä eroa myös, että miten just vaikka tähän rentouteen suhtaudutaan? On tietenkin, että kaikki, jotka on ollut töissä silloin, kun se on ollut niin kuin muodollisempaa se pukeutuminen, niin varmasti se on rentoutunut tässä ajan kuluessa, mutta se suhtautuminen on varmaan kuitenkin, että ne, mitä me nuorena opimme, sen vanhana taidamme. Mutta jos mä nyt ajattelen vaikka, kun kaupungeistahan on kadonnut pankkikonttorit kauan sitten. Et mun nuoruudessa oli siis pankeilla oli niin kuin nämä merkittävät liiketilat kaupunkien keskustoissa ja ne konttorit oli usein aika upeita ja nämä niin kuin pankin virkailijat oli pukeutunut aika tosi muodollisesti. Ja nyt sitten joitakin vuosia sitten niin mä tein sellaisen, oli vielä yksi pankkikonttori Helsingin keskustassa ja sen takia mä sitten siirryin heidän asiakkaaksi, kun musta oli niin kiva jotenkin se, että siellä oli henkilökohtaista palvelua. Sitten kävi vielä niin, että heillä oli tämmöisiä asiakasiltoja, jossa mä kävin sitten puhumassa. He pyysi mut puhumaan sinne niin tyyliin sijoittamisesta ja se oli hauska näkökulma ja kävin siitä usein puhumassa ja sitten opin tuntea näitä pankin ihmisiä ja siellä oli esimerkiksi tämmöinen niin kuin vanhempi rouva, joka sitten jäi eläkkeelle ja hän oli tämmöinen niin kuin sijoitusasiantuntija. Ja ajattelin, että mä haluan nyt semmoisen sijoitusasiantuntijan kanssa tehdä näitä pikkusijoituksia, niin joka on täällä konttorissa ja vastaa niistä suosituksistaan, koska niin usein pankeista vaan soitetaan ja sitten se henkilö vaihtuu ja niille on tuntuu, että ei ole mitään vastuuta. Mutta tämä erittäin miellyttävä vanhempi rouva pysyi siellä konttorissa eläkeikäänsä saakka, mutta muistan hänen asunsa, koska hän oli ollut pankissa käsittääkseni koko elämänsä. Mutta hän eli niin kuin ajassa, että niinä aikoina, kun me tapasimme, niin hänellä saattoi esimerkiksi olla niin kuin tosi hienot ja istuvat tummansiniset farkut, kivat pienet balleriinat ja sitten joku vauhdikas jakku ja ponnarilla pitkä tukkansa. Että se oli musta ihanaa, että aina mulla oli niin kuin sellainen olo, että mä oon niin kuin modernissa konttorissa ja modernissa pankissa. Että kaikki on muuttunut sillä tavalla, että jopa ne linnakkeet ja vyöhykkeet, joissa se pukeutuminen on ollut kaikkein muodollisinta, niin sinnekin on vaan ujuttautunut nykyaika. No mä olisin halunnut myös sulta vähän kysyäkin, että miten sä näet just nämä eri toimialojen väliset erot. Että jos nyt miettii, että just niin kuin mainitsit, että pankki on ollut sellainen aika perinteinen, ehkä jollain tavalla hierarkkinen ja siihen liittynyt myös ne sellaiset pukeutumissäännöt. Ja sitten kun miettii nyt vaikka tällaisia uudempia aloja, IT-ala hyvä esimerkki siitä, että huppari päällä täysin fine mennä sinne toimistolle. Niin tuleeko nämä uudet alat niin kuin just ujuttautumaan sinne näiden vanhojen perinteisten alojen sisälle vai tuleeko myös säilymään niitä aloja, joissa se pukeutuminen tulee jotenkin aina olemaan jäykempää kuin sitten näissä vaikka IT-firmoissa? No tosi vaikea sanoa maailmasta, että mihin suuntaan menee muuta kuin siihen rennompaan suuntaan, että mä ajattelen niin kuin tästä, että ehkä tämä niin kuin tämä pandemia, josta kysyit, niin ehkä se vaikuttaa vielä just enemmän siihen, että se niin kuin mukavuus ja sellainen niin on siirtynyt sinne työpaikoille, että tosi monella työpaikalla varmaan hyväksytään se, että on niin kuin huppari, varsinkin jos sen päälle voi heittää sitten tilanteen tullen niin kuin jonkinnäköisen blazerin tai puvun takia, että sehän on aika hauskakin yhdistelmä, jos ei se huppari ole liian paksu. Mutta että tavallaan että työpaikoilla on niin kuin omat koodistonsa ja se on aika kiinnostavaakin, että koska vaate on se nopein viesti, mikä me toisillemme itsestämme lähetetään, niin sitten, että mitä se vaate viestii siitä esimerkiksi, millä alalla me ollaan. Että totta kai, niin kuin just kuten mainitsin nämä brittijuristit, niin heidät kyllä erottaa niin kuin tosi kaukaa. Ja siinä on joku tietty myös se rahan, kun he on niin kuin tosi kallispalkkaisia, niin se rahan tuoma tämmöinen niin kuin korskeus tai sellainen niin kuin ehkä lievä ylimielisyyskin, joka heistä heijastaa. Mutta mä olin äskettäin esiintymässä erään suuren lakiasiaintoimiston juhlassa ja juontamassa tämän heidän niin kuin hienon iltajuhlansa. Ja se, mihin mä kyllä kiinnitin huomiota oli, että miten niin kuin taitavia pukeutujia nämä ihmiset oli. Että he oli todella paljon panostanut siihen juhlaan ja sitten myös se, että mä sanoinkin tälle juhlayleisölle sitten jossain vaiheessa siltä, että kun mulla on aikaa teitä katsella, niin mulla tulee semmoinen olo, niin kuin, että mä en ole ollenkaan siis suomalaisessa tanssisalissa, vaan mä oon niin kuin brittiläisessä elokuvassa ja tämä koko ilta tapahtuu niin kuin linnassa. Että tavallaan, että niin hienoja pukeutujia löytyi siitä toimistosta ja siellä oli siis smokkeja miehillä ja rusetteja. Niin kuin, että vähän epätavallista tavallaan suomalaista pukeutumista ja ainakin mun mieltä se ylensi kovasti. Mutta jos ajatellaan ihan arkea
ja miten me siinä pukeudutaan, niin kyllä mun mielestä se oma ala ja ylpeys niin kuin sitä työtä kohtaan saa näkyä siitä pukeutumisesta myöskin. Ja IT-alalla tietysti niin kuin, jos sinne menee puku päälle, niin varmasti pistää silmään ja on niin kuin solmio, että siellä on semmoinen koodisto ja toisessa paikkaan on tommoinen koodisto ja niitä pitää pystyä sitten lukemaan ja sitä varten myöskin on niin kuin pukeutumisohjeita ja sääntöjä, että jos ei ihan niitä itse erota, niin sitten niihin voi turvautua. Mutta muistan myös semmoisen, että olin itse nuorena toimittajana Nelosen uutisissa. Silloin oli vielä Nelosella omat uutislähetykset ja mä olin kesätoimittajana. Ja siinä niin kuin kirottuna päivänä olin pukeutunut niin kuin semmoiseen niin kuin liilaan teepaitaan, jossa oli joku semmoinen niin kuin psykedeellinen kukkakuvio tuossa rinnassa. Mä en voi ymmärtää tänä päivänä, että miten mulla on ollut semmoinen vaate, mutta mulla oli. Ja sitten mulla oli oli aurinkoinen päivä, mulla oli semmoiset niin kuin vaaleanvihreät aurinkolasit. Ja yllättäen sen päivän niin kuin keikaksi sainkin työkeikaksi mennä haastattelemaan, olisiko se ollut Unkarin pääministeriä, Suomen pääministerin virka-asunnolle. Ja näin mä menin sitten näissä mun vihreissä aurinkolaseissa ja tässä kaameessa liilassa kukkapaidassani. Ja voin sanoa, että sen jälkeen ja aika nopeasti ilmestyi mulle työkaappiin niin kuin kunnon vaatteet, että jos käy niin, että mä joudun yllättäen tuollaiselle keikalle, että ei kenenkään tarvinnut mulle sanoa siitä, vaan mä ihan itse ymmärsin niin kuin siinä tilanteessa, että nyt mä oon todella väärin pukeutunut ja tää ei ole sopivaa ja sama koskee kaikkea niin kuin edustamista ja kaikkia tavallaan semmoisia tilanteita, myyntitilanteita vaikka jossa kaupataan firman tuotteita. Ei se tarkoita, että se tarvitsee olla puku päällä. Jos myydään IT-tuotteita, niin se voi hyvin olla, että siinä on just se huppari, se niin kuin se juju, joka kertoo sille vastapuolelle, että me tiedetään, missä me mennään ja meidän yrityksessä ollaan ajan tasalla ja vähän niin kuin edelläkin. Sehän on se, että mikä se viesti sillä vaatteella halutaan olevan ja sen mukaan sitten pukeudutaan. Niinpä. Ja kyllä meilläkin ehkä just se määrittää sitä pukeutumista jonkin verran, että onko asiakas rajapinnassa töissä tai onko juuri kyseisenä päivänä tulossa joku asiakastapaaminen. Mutta ehkä toi on sellainen hyvä tipsi kaikille meidän kaltaisessa työssä oleville, että siellä omassa kaapissa kannattaa olla ehkä joku vara-asu mukana. Että jos lähtee vähän rennommissa vaatteissa just tänään, niin jos on pienikin mahdollisuus, että iltapäivälle tuleekin asiakastapaaminen, niin sitten pystyy helposti vaihtamaan. Ja ainakaan se ei jää sit asusta sit kiinni, että ei tarvitse niinku sitä miettiä tai harmitella, vaan on niinku valmiiksi tietää, että on oikein pukeutunut ja näyttää siltä, että edustaa just tätä yritystä. Mutta jos aikaisemmin puhuttiin tämmöisestä casual Fridaysta, niin eikö siitä ole tullut vähän niin kuin casual all week tai että koko viikko nyt on sitä rentoilua, haluaa sitä kaikki tai ei? No jos miettii just tätä meidän ympäristöä, missä me PwC:llä toimitaan, Big Four-maailma ja ylipäätään tällainen konsulttimaailma, niin osaatko sä arvioida meidän pukeutumista, että miltä se sun silmiin näyttää? No mä oon niin hirveän vähän viime vuosina päässyt tekemisiin teidän ihmisten kanssa, mutta jos noin lonkalta pitäisi heittää, että mitä teidän porukat käyttää, niin varmaan aika paljon Ralph Laurenia esimerkiksi voi näkyä siellä Gantia, Lexingtonia, varmaan niin kuin ainakin kodin tuotteissa ja ruotsalaisia pukumerkkejä, Tigeria ja tällaista, että tavallaan semmoisia niin kuin varmoja valintoja, niin ne ei ainakaan pistä silmää ja uskoisin, että koska kuvittelen, että teidän alalla tienataan ihan mukavasti, niin on vara myös ostaa näitä laadukkaita tuotteita. Ja sitten mitkään näistä, mitä mä mainitsin, niin ne ei edusta niin kuin muotia, vaan ne edustaa ehkä enemmänkin sellaista niin kuin pukeutumista ja klassista pukeutumista ja näin. Mä muistan, kun menin opiskelemaan New Yorkin semmoiseen Parsonsin muotikouluun, oikein kuuluisaan muotikouluun, yhdeksi syksyksi, niin siellä aina meidän muotiopettaja korosti, että Ralph Lauren ei ole muotia. Se on vain niin kuin, ne on tuotteita ja elämäntyyliä, että taitavasti konseptoitu niin kuin merkki, vaatemerkki ja lifestyle-merkki. Ja se vetoo ihmisiä, että edelleenkin esimerkiksi 11-vuotias kummipoikani, se mitä hän toivoo jouluksi on poolon, hupparia, housuja, takkia ja kaikkea muutakin, mitä ikinä niin kuin elämään voi tarvita. Niinpä. No yksi tällainen ehkä erityispiirre, mikä liittyy tähän konsulttimaailmaan ja ehkä myös finanssimaailmaan on Patagonia. Patagonialta erityisesti heidän toppaliivi. Meillä olen kuullut kutsuttavan myös diililiiviksi, liittyy yritysjärjestelyihin. Ja itse en ole tällä osastolla töissä, en omista tällaista liiviä, mutta mitä sä ajattelet, että mistä tämän tyyppiset ilmiöt kertoo tai mitä niillä pyritään viestimään, että on se joku tietty tuote, mikä halutaan vähän niin kuin sen takia, että se on joku juttu? No mä ajattelen, että tässä on niin kuin kyse tämmöisestä niin kuin heimokäyttäytymisestä ja ryhmäkäyttäytymisestä, että halutaan kuulua joukkoon. Että joku on keksinyt tämän, joku on mennyt edeltä, laittanut sen ensimmäisenä, muut vähän ihailee häntä ehkä. Ensin ollaan vähän silleen, että voiko tolleen nyt pukeutua, että
mitä tämä nyt on, tulee niin kuin liivi päällä tälle ja aika pian sitten muut alkavat niin kuin matkia, että silleen ne muoti-ilmiöt syntyy ja Patagoniahan on silleen hirveän hyvä merkki, että se sopii kaikille, se on tämmöinen niin kuin vastuullinen merkki ja ollut ihan edelläkävijä siinä, että miten sitä kestävyyttä ja vastuullisuutta voidaan huomioida ja esimerkiksi eräs muotisuunnittelija ystäväni Pariisissa, niin aina on just puhunut Patagonian puolesta, koska se on ollut edelläkävijä tässä suhteessa. Ja kun mä oon mennyt katsomaan aikanaan Patagonian sivuja ekaa kertaa, just kun tämä mun ystäväni hän on ollut siis töissä Louis Vuittonilla ja Givenchylla ja erilaisissa muotitaloissa, niin mä menin katsoa sitten näitä sivuja. Ja nehän näytti tämmöisen niin kuin poliittisen liikkeen sivuilta, eikä ollenkaan vaateyrityksen sivuilta. Eli tavallaan se viesti oli tärkeämpi kuin miltä ne vaatteet näyttää, mutta ehkä tässä tapauksessa, kun teidän kaverit siellä pistää sen päälleen, niin sitten se viesti on just se, että me ollaan niinku vähän moderneja, me ollaan niinku vähän sille ajan tasalla, me tykätään kyllä pukeutua tyylikkäästi, mutta samaan aikaan kuitenkin niinku tällä tavalla vähän rennosti. Ja sitten, että me tiedetään, missä me mennään ja sitten vielä se, että jos ne tietää tämän Patagonian historian tai taustan, niin sitten voi aika ylpeästi sanoa, että tässä on niin kuin vastuullinen merkki. Ja yksi ensimmäisistä, että he on ollut niin kuin aikaisin jo tässä kehityksessä mukana nämä sun kollegas, kun ne on sitä käyttäneet. Ja sitten tietysti tämä lempinimi Diili, liivi, niin sehän kertoo siitä, että se olisi vähän tämmöinen onnen amulettikin, että sitten kun se on päällä, niin silloin onnistuu ja silloin syntyy näitä diilejä. Mutta samaan aikaan niin kuin koko maailmahan on ollut tämän niin kuin liivin pauloissa, että 2009 Uniqlo lanseerasi tämmöisen niin kuin kevytuntuva liivin ja voin niin kuin myöntää ihan huolettaa, että mullakin on näitä 3 väristä. Nyt en ole viime aikoina niitä paljon käyttänyt, mutta onhan ne nyt ihan pirun käytännöllisiä, koska ne lämmittää, niin kuin, jos takki on vähän esimerkiksi löysempi, niin sinähän pääsee ilmavirta alle. Ja sitten kun siellä on tämä liivi, niin se kuitenkin lämmittää keskivartaloa. Että kyllä ne niin kuin käytännöllisyys edelläkin tässä voi ajatella tätä asiaa. Annat siunauksesi näille liiveille. Ilman muuta. Ja kaikille tyyleille, joita suomalaiset miehet haluavat tämmöisiä niin kuin maailmantyyliä hyödyntää. Ja jos ne näyttävät heidän yllään hyvältä, niin siunaus tulee Samilta. Ihanaa. No miten sitten, jos miettii vähän nyt sitä vastakohtaa, ehkä niitä tyylejä, mitä et välttämättä kaikkein mieluiten näkisi, niin mitä sä kuvaisit, mitkä voisi olla tyylimokia, mitä työntekijät tekee? Musta on esimerkiksi tosi kiinnostava ilmiö ollut niin kuin kauan jo niin tämmöiset niin kuin pienet sukat, tämmöiset pikkusukat, joita ihmiset käyttää, niin kuin nehän on tarkoitettu tennareihin, että ne on siellä niin kuin kesäaikaa piilossa, että voi käyttää sukkaa, mutta se ei näy mihinkään ja sääri näyttää pitkältä, kun on sitten lyhyemmät shortsit tai hame. Mutta sitten suomalaiset ovat omaksuneet tämän niin kuin kaikkeen käyttöön. Talvellakin näkee, että ihmisillä on niin kuin paljaat nilkat. Niin näiden pikkusukkien ystävä en ole, varsinkaan työpukeutumisessa, että ei se nilkan sieltä tarvitse vilkkua. Kesällä se on ihan ok, mutta silloin se sukka ei oikeastaan, se pikkusukka saisi näkyykään. Mutta se, että niin kuin mennään häihin ja hautajaisiin näissä pikkusukissa, niin ei se niin kuin sovi. Ja tietysti nämä kroksit, että siitähän ei pääse mihinkään, että nehän ei kuulu työpukeutumiseen. Ja on niin kuin monia muitakin, on niin kuin, että leggingsit ja jumppatrikoot, niin – kyllä varmaan kannattaa pistää sitten pidempi blazeri päälle ja sitten kannattaa miettiä myös sitä, että jos on niinku vannoutunut legginsiä ja jumppatrikoiden käyttäjä, niin sitten mitä mieltä itse olisi megginseistä eli miesten legginsistä. Eli nyt ajatellaan niin, että jos meillä on naisina vapaus käyttää näitä, niin kuin onkin näitä legginsejä, niin millä silmällä katsomme sitten niitä miehiä, jotka tulee sinne toimistoon megginseissään hoitelemaan näitä bisneksiä, tekemään niitä diilejä. Ja jos se on ok, niin sittenhän kaikki on ok. Mutta mä muistan, kun tästä oli tullut tästä, niin kuin athleisureista oli tullut tästä, eli tämmöisestä sporttityylistä oli tullut tämä maailman niin kuin ehkä suurin muoti-ilmiö, niin silloin kollegani Pirkko Arstila, joka oli tämmöinen ET-lehden kolumnisti ja entinen MTV3 uutisten ankkuri, niin Pirkko kirjoitti kolumnin, jossa hän käytti tämmöistä sanontaa, että kun hän näki erään nuoren neidon niin kuin ruokakaupassa nämä legginsit jalassa, niin sieltä näkyi sitten se salainen sola. Ja tästä tuli valtava skandaali tästä kolumnista ja se muistaakseni poistettiin tämän lehden sivuilta ja päätoimittaja pyyteli sitä sitten anteeksi. Mutta musta tämä on niin kuin kiinnostavaa ja hauskasti keksitty sanavalinta tai tehty sanavalinta salainen sola, että jos se vilkkuu, niin onko se sitten hyvä asia. Sen jätän kaikille sitten arvioitavaksi. Mutta napapaidat, hyvin lyhyet hameet, hyvin lyhyet shortsit
voi toimia. Riippuu siitä, onko sit pitkät sukat esimerkiksi niiden kanssa, että tässä juurikin meidän podissamme, siis Jorma Uotsi ja mun podissa, niin on pohdittu myös tätä shortsiasiaa ja Jorma on sitten ladannut niin kuin totuutensa, eli sen, että jos on niin kuin kauniit nahkakengät ja pitkät sukat, sit voi mieskin käyttää niin kuin shortseja kaupungissa, mutta paljon on tavallaan sellaista, mitä voi tehdä ja sitten on paljon, mitä kannattaa miettiä. Ei tämä ole niin vakavaa, mutta jotain rajoja ehkä voi pohtia ja sitten mä ajattelen siis siitä, että mihin sitä voi niin kuin venyttää sitä niin kuin oman alansa pukeutumiskoodistoa, niin siitähän meillä on loistava esimerkki Sanna Marin, joka pääministeri aikanaan meni Ruotsiin neuvottelemaan kollegansa kanssa ja hän oli sitten musta tämmöinen niin kuin nahkatakki päällään ja tästähän tuli sitten Suomessa aikamoinen uutinen. Ja muakin pyydettiin sitä sitten kommentoimaan. Helsingin Sanomien politiikan toimitus pyysi multa oikein tämmöisen kirjoituksen siitä ja satuin olemaan sitten Pariisissa hotellihuoneessa. Mulla oli kylpyvesi siinä niin kuin tulossa ja mä olin sitten sen jälkeen just tsekkaamassa ulos sieltä hotellista. Mutta kun tää oli musta niin kiinnostava tää ilmiö, niin mä siihen tartuin. Ja mä jouduin sitten monta kertaa nousee sieltä kylvystä ylös, kun mulla tuli näitä ideoita, että mitä kaikkea tää nahkatakki viestii. Ja sanelin sitten niitä sinne puhelimeeni, kun en voinut siinä märkänä niin kirjoittaa ja tein sen jutun ja sitten vuotta myöhemmin tai enemmänkin siinä oli ehkä aikaa välissä, niin Sanna Marin oli mun vieraanani LUT-yliopistossa, kun mulla oli siellä semmoinen työelämäprofessori Sykön kyselytunti, jonne mä kutsun suomalaisia huippujohtajia. Ja kuinka ollakaan, hän oli saapunut siihen tilaisuuteen 750 opiskelijan eteen tässä kyseisessä nahkatakissa, joka osoitti tietysti jo erittäin hyvää huumorintajua. Ja sitten mä kysyin häneltä siitä. Ja hän sanoi, että hän luki aikanaan tämä munkin analyysini tästä ja se oli hänestä huvittavaa, koska hänellä ei ollut mitään ajatusta siinä taustalla muuta kuin se, että hänelle oli ilmoitettu, että tämä tilaisuus, tämä lehdistötilaisuus on sisätiloissaan ja hän oli mustat housut ja musta poolo sinne. Että se pukeutuminen ei vie asialta niin kuin tilaa, mutta se siirrettiinkin ulkotiloihin ja ainoa takki, mikä oli hänellä mukanaan, oli tämä nahkatakki. Että se oli sen selitys, mutta paljon siitä niin kuin pystyy tulkitsemaan ja näkemään Suomen linjasta ja Suomen itsenäisyydestä ja siitä, kuinka olemme oman polkumme kulkijoita, niin kuin on Sanna Marinkin. Että totta kai pukeutuminen silti, vaikka ajatus oli tämä hänellä, niin oli viesti siitä, minkälainen ihminen hän on. En mä toista Suomen pääministeriä tiedä, joka lähtee Ruotsiin neuvottelemaan nahkatakissa, mustassa pienessä nahkatakissa. Niinpä. Että ehkä voidaan todeta, että se pukeutuminen toimii niin kuin halusi tai ei, niin semmoisena viestinä muille, että mitä ehkä itse ajattelee tai mitkä ne omat arvot on. Tai vähän sitä omaa niin kuin sielumaisemaa pystyy avaamaan sen pukeutumisen kautta. Tosi paljon ja Sanna Marini voi käyttää tässä myös esimerkkinä, koska silloin poliitikon uransa alussa niin hän pukeutui vaikka maarimekkoihin ja aika tavanomaisiin vaatteisiin. Mutta sitten kun hänen uransa yhtäkkiä lähtikin valtavaan nousuun ja hänestä tuli pääministeri, niin hänen tyylinsä sehän kehittyi ja jalostui hetkessä ja nyt voi ihan rehellisesti sanoa, että kyllä hän on kaikista maailman poliitikoista yksi parhaita pukeutujia, että kyllä hän on niin kuin sillä omalla, ja hän ei enää edes poliitikko, mutta että niin kuin sinne loppua kohti ja nyt sitten kun hän kiertää ympäri maailmaa puhujana, niin kyllä hän on musta tosi inspiroiva, että jos mä olisin niin kuin nainen, joka miettii pukeutumista, niin kuin työpukeutumista esimerkiksi, niin kyllä mä monta kertaa katsoisin, että mitähän Sanna Marinilla on ollut yllään ja siitä voisin saada sitten uusia ideoita. No onko Sanna Marinin lisäksi jotain muita vinkkejä, mitä sä pystyisit jakaa, jos miettii tällaista niin kuin tyylikästä, mutta ehkä kuitenkin suht rentoa bisnespukeutumista, niin mitä pitää ajatella, mihin pitää kiinnittää huomiota? No jos haluat niin kuin 3 tällaista niin kuin vinkkiä esimerkiksi työpukeutumiseen, niin ihan ekaksi mä sanoisin, että eihän työelämä ole niin kuin muotinäytös, että vaikka siellä usein edustetaankin ja silloin joko itseä tai muita, niin silloin tavallaan sen pukeutumisen, musta sen pitää liittyä siihen just, että missä yrityksessä ollaan töissä, missä tilanteessa kulloinkin ollaan. Mutta ehkä ne 3 vinkkiä olisi, niin kuin, yksi olisi se, että laatu, koska niin kuin vaatteista tosi kauas näkyy se, että onko se laadukkaasta materiaalista, rypistyykö se, kutistuuko se, sopiiko se väri juuri kantajalleen, että ne on tärkeitä asioita. Ja sitten se tilannetaju, että mihin ollaan menossa ja sitten ehkä semmoinen niin kuin värien ja materiaalien ja sen tyylin harmonia. Että jos se harmonia on kunnossa, niin ehkä se ei niin kuin pistä silmään se asu. Silloin ei tule tätä muotinäytösvaikutelmaa, mutta kuitenkin on aina semmoinen olo, että vau, että tossa on niin kuin ihminen, joka on tavallaan hallitsee sen, mitä tekee, on mitä luultavimmin. Se mielikuva syntyy heti, että hän on niin kuin vakuuttava
ja hänen seurassaan on mukava olla. Että se vaate on niin kuin, vaikuttaa kaikkeen tämmöiseen, meidän tunnetiloihin, siihen, miten me se toinen ihminen koetaan ja myöskin siihen, että minkälainen muistihälki hänestä jää. No miten sanonta dress for the job you want, not the job you have? Allekirjoitatko tai mitä mieltä oot tästä? Musta se on aika hyvin sanottu, että esimerkiksi mulle on niin kuin maailmalla avautunut monet semmoiset ovet, jotka periaatteessa ei olisi pitänyt avautua. Mutta just sen takia, että miten on ollut pukeutunut, miten käyttäytyy, niin sitten yhtäkkiä onkin vaikka päässyt haastattelemaan aikanaan muodin keisari Karl Lagerfeldia. Ja mä muistan, kun mä ihmettelin sitä jälkikäteen mun yhdelle Pariisissa asuneelle suomalaiselle ystävälle, niin hän sanoi, että kaikki täällä riippuu siitä, miltä sä näytät ja miten sä oot pukeutunut. Että jos sä oot kiinnostavasti pukeutunut, niin ihmiset avaa sulle ovia. Että totta kai, niin kuin, ja sitten jos mä ajattelen vaikka silloin aikanaan niin kuin Helsingin Sanomissa, että ne, ketkä siellä nousi ylöspäin, niin useat oli totta kai taidoilla, että oli taitavia kirjoittajia, mutta oli myös hienoja pukeutujia, jotka sitten eteni. Ja vaikka ilolla katsoin aina meidän päätoimittajakunnasta esimerkiksi niin kuin Helena Savelaa, joka oli viikonlopputoimituksen ja sunnuntaitoimituksen päätoimittaja, kun hän oli aina niin tyylikäs. Ja edelleenkin meistä tuli sitten ystäviä ja me olemme edelleen ystäviä, että tyyli yhdistää. No näetkö sä, että se tyyli itsessään voi jotenkin auttaa siinä uralla etenemisessä vai kuinka suuri painoarvo sillä tavalla on? Se on yksi tekijä siinä, että jos ihminen niin kuin osaa pukeutua, niin varmemmin hän jää just mieleen, hänet huomataan ja se auttaa sitten jo niin kuin sen yhden askeleen eteenpäin. No sitten on jotain ammatteja, missä pääsee siinä mielessä helpommalla, että ei tule sitä asukriisiä, kun työnantaja on määrittänyt sen selkeän pukukoodin. Voi olla, että on joku ihan tietty niin kuin työnantajan tarjoamat vaatteet tai sitten on joku muu, vaikka tietyn väriset vaatteet pitää olla tai tietyt vaatekappaleet, mutta pystyy vähän itse valitsemaan. Niin mitä hyviä ja huonoja puolia sä näet tämmöisessä tilanteessa? No mä itse asiassa näen, että se on vaan hyvä. Että mä en niin kuin koe silleen, että kaikissa ammateissa ja tehtävissä tarvitaan loputtomasti vapauksia. Että mä oon itse ollut esimerkiksi vaikka Silja Lainilla kesätöissä ja musta oli tosi ihanaa, että työnantaja tarjosi ne työvaatteet ja sen uniformun. Ja mä aina niin kuin ylpeydellä kannoin sitä. Plus, että ne pestiin myös työnantajan toimesta siellä. Sitten mä olin myöhemmin semmoisella ylellisellä risteilijällä töissä ja meillä oli niin hienot uniformut ja niin kuin kaikilla mun työkavereilla totta kai myös, koska ne oli suunniteltu ja valittu sinne laivaiseen sisustukseen ja niihin eri tehtäviin sopivaksi. Sitten kun mä näin näitä samoja ihmisiä, näitä mun kivoja kollegoita niin kuin vapaa-ajalla, niin osa oli tosi mauttomia. Että jos he olisi niin kuin itse saanut pukeutua sinne työtehtäviin, niin eihän se olisi ollut ylellinen luksusristeilijä. Että tavallaan, että musta se helpottaa tavallaan sitä työntekijän niin kuin esiintymistä siinä omassa roolissaan eli työssään ja sitten myös työnantajan puolesta, että ei tarvitse olla niin kuin jokaisenkaan neuvottelemassa siitä, että mitäs täällä nyt niin kuin laitetaan päälle. Eihän se sovi kaikki, mutta tämmöisiä ammatteja, jos perinteisesti ollut niin kuin uniformutyyppinen pukeutuminen, musta se sopii. Ja jos me ajatellaan vaikka Finnairin niin kuin lentohenkilökuntaa, ylipäätään maahenkilökuntaakin, mutta erityisesti niin kuin lentohenkilökuntaa, niin onhan sekin koodisto muuttunut ihan valtavasti. Muistan sen ajan, ei siitä ole kovin kauan, kun lentoimenät saivat yhtäkkiä alkaa pukeutua housuihin. Tämä oli mullistavaa. Sen jälkeen niin kuin sai nyt vähän aikaa sitten sai alkaa käyttää mustia lenkkareita lentokoneeseen. Ei tarvinnut enää käyttää korkokenkiä tai nahkakenkiä, vaan sai käyttää mustia lenkkareita. Nyt talvitakit oli täksi talveksi vaihdettu semmoisia untuvatakkeja. Eli niin kuin kyllä se kovasti siinäkin maailmassa menee siihen mukavampaan suuntaan. Mutta jokainen meistä voi itse kuvitella, että jos Finnairin lentohenkilökunnalla niin kuin jokaisella olisi omalla tavallaan niin kuin puettu vaatteet tai ettei noudatettaisi sitä yhteistä etikettiä – tai pukeutumissääntöä, niin mistä me edes tunnistettaisiin, että he on miehistön jäseniä? Ja että tarviiko siinä tavallaan sitten tuoda sitä omaa niin kuin luonnetta ja niin kuin originellia pukeutumista esiin, että siihen on sitten kaikki muut niin kuin vuorokauden tunnit. Mä voisin olla, niin kuin jos mä olisin Finnairin luova johtaja, niin voisin olla vähän tiukempikin ehkä siinä, että siellähän on määritelty esimerkiksi se, että näkyvillä paikoilla ei saa olla tatuointeja ja korujen käytöstä ja kaikkea tällaista. Ja sitten korujen käytöstä mä just ajattelenkin, että se on aika hyvä, koska jos jokainen alkaisi somistaa niitä asuja niin kuin vaikka mittavilla koruilla ja ne olisi tosi raskaita ja sormet olisi täynnä sormuksia, kun kuitenkin siellä on myös tämä niin kuin turvallisuusnäkökulma, että lentohenkilökuntahan on koneessa siksi, että he avaa ne ovet ja ohjastaa ulos, jos tulee hätätilanteita tai ylipäätään niin kuin pitää tietyllä tavalla myös jöötä siellä lentokoneessa, että matkustajat ei saa käyttäytyä ja hyppiä seinille ihan niin kuin haluaisivat, niin se uniformu auttaa tuomaan sitä vakuuttavuutta. Tämä sama koskee poliiseja, tämä sama koskee niin kuin tosi montaa eri ammattikuntaa. On meistä aika kiva sekin, että lääkäreillä on vaikka niin kuin,
tietyissä tehtävissä ainakin valkoiset takit, eikä ne ole niin kuin likaset tai täynnä tuhruja esimerkiksi. Et se ei kauheasti viesti semmoisesta niin kuin luotettavuudesta ja ammattitaidosta, jos näin olisi. No keksitkö sä mitään sellaista tilannetta, missä ehkä suomalaisessa työelämässä olisi niin kuin velvoitettu liian tarkkaa pukukoodia tai että sä koet, että jossain tilanteessa se ei ole ollut mitenkään tarkoituksenmukaista, että työnantaja velvoittaa? En mä kyllä keksi, että musta Suomessa suhtaudutaan niin kauhean järkevästi ja rennosti siihen, että me ollaan kuitenkin varmaankin maailman ainoa maa, jossa niin kuin tärkein tai kaikkein suurin muotikauppa on marketti, niin meillä noin lähtökohtaisesti jo niin suhtautuminen vaatteisiin on sen tyyppinen, että me emme niin ehkä arvosta sitä niin kuin vaatteen viestiä kauhean korkealle, niin ei meillä musta ole rajoitettu kovinkaan paljon. Joku voi kokea näin, mutta sitten varmaan ymmärtää, kun miettii sitä kokonaiskuvaa, että meidän työpaikalla pukeudutaan tälle ja itse asiassa tämä helpottaa mun elämää, kun mä saan joka päivä laittaa nämä työnantajan tarjoamat vaatteet. No tässä on nyt aika paljon ollut puhetta tästä niin kuin työpukeutumisen rentoutumisesta ja mä tunnistan sen itsekin PVC:llä. Toki mä oon itse ollut firmassa sen 3 vuotta, että mä en ole nähnyt kauhean pitkää kehityskaarta, mutta kun miettii sitä, kuulee juttuja siitä, että aiemmin on ehkä ollut tiukempaa ja on ollut just ne solmiot kaulassa ja näin poispäin ja nyt on ehkä tyypillisempää se, että ei ole sitä solmiota, vaikka olisi se puku muuten, niin jotenkin välillä puhutaan siitä, että se niin kuin liikaakin rentoutuu tämä työpukeutuminen, niin allekirjoitatko sä tätä väitettä? No sanoisin näin, että niitä rajoja kyllä haetaan, että siitä kertoo tämä äskettäinen keskustelu tästä business casual trendistä tai pukukoodista, joka nousi ihan valtakunnalliseksi puheenaiheeksi sen jälkeen, kun eduskunnassa eräs kansanedustaja pukeutui valkoiseen teepaitaan ja siitä sitten kansalaiset olivat niin kuin heränneet ja kommentoineet sitä ja sitten puhemies lähetti yksityisen sähköpostin tai työsähköpostin sitten kyseiselle kansanedustajalle, joka teki siitä sitten julkisen jutun ja siitä seurasi kyllä aikamoinen keskustelu siitä, että mitä tämä ylipäätään tämä pukukoodi tarkoittaa, miksi siihen on niin kuin puututtu ja muakin pyydettiin, että mä olin sitten kommentoimassa vähän niin kuin aika monessakin uutisvälineessä tästä asiasta, että kyllä se niin kuin kiinnostavaa on se, että kun pukukoodi muuttuu niin että ja niin kuin tämä työpukeutuminen elää ja koodit rentoutuu, että mihin se raja vedetään. Ja tässä tapauksessa Suomen eduskunnassa siinä tilassa ja tilaisuudessa niin se raja vedettiin siihen, että se valkoinen teepaita ei ollut riittävän business casual. Olisiko sille tarvetta laajemminkin työpaikoilla, että määritettäisiin ihan niin kuin kirjallisesti, että mitkä ne on ne rajat, että mikä on ok pukeutumisessa ja mikä ei ole, vai voidaanko luottaa jatkossakin siihen, että kyllä työntekijät itse tietää parhaiten? No niin kauan kun ongelmaa ei ole, sitä ei kannata keksiä. Et niin kauan kun ketään ei häiritse ja pysytään niin kuin tietyissä rajoissa ja tullaan vaatteet päällä töihin, niin varmaankin asiat on ihan hyvin. Sitten jos ongelmia on, niin sitten se tarvii varmaan määrittää. Muistan myös tällaisen tapauksen, kun prinssi Harry seurusteli sellaisen erään nuoren juristin kanssa Lontoossa. Ja sitten pääsi julkisuuteen tällainen niin kuin memo täältä toimistossa, jossa juuri oli ohjeistettu sitä, että kuinka lyhyt se hame saa olla. Ja siinä ilmeisesti nimenomaan tämä prinssi Harryn niin kuin tyttöystävä oli edustanut tätä erittäin lyhyttä niin kuin hamekoulukuntaa, niin sitten se määriteltiin, että näin ei voi pukeutua. Eli tavallaan siihen saakka sai pukeutua ihan niin kuin halus, mutta sitten kun jollain oli liian lyhyt hame ja hän oli vielä aika näkyvä johtuen tästä kuninkaallisesta yhteydestä, niin sitten se määriteltiin sillä työpaikalla, että mikä se hameen sallittu pituus on. Eli ei keksitä ongelmia sinne, missä niitä ei ole. Niinpä. Mutta tartutaan toimeen, kun syytä on. Toi on varmasti hyvä sääntö. No tässä on tullut tosi paljon niin kuin kiinnostavaa tietoa vähän historiasta, nykyhetkestä ja vähän näitä pohdintoja, että mitä ehkä kannattaa pukea, mitkä kannattaa jättää kaappiin. Mutta jos tiivistäisi vielä semmoisen niin kuin sanotaan yhden tärkeimmän asian, mitä nyt jokaisen toimistotyöläisen pitäisi muistaa, niin mikä se olisi? No pitäisi muistaa, että on töissä ja sitten pitäisi muistaa se, että minkälaisessa paikassa on töissä. Ja kun nämä asiat pitää mielessä, pukeutuu sen mukaan, eikä ole mitään ongelmia ja voi nauttia siitä tyylistä ja pukeutumisesta täysin rinnoin. Ja näin kehotaankin kaikkia tekemään. Hyvä. Kiitos Sami ihan super paljon, että tulit vieraaksi. Oli tosi kiva jutella sun kanssa ja aion itsekin noudattaa näitä vinkkejä. Kiitos sinulle ja tyylikästä jatkoa kaikille sinulle ja podisi kuulijoille. Kiitos. Kiitos, että kuuntelit jakson. Laita meille Instassa viestiä, että mitä tykkäsit. Ensi viikolla jatketaan tästä samasta teemasta vielä viikon lisäarvon eli minijakson parissa.